No niin, eli oikein hyvää lauantai-päivää vielä meidän satsilaistenkin puolesta ja tervetuloa tänne Isonutun lavalle päin. Eli ihan näillä minuuteilla nyt pistetään käyntiin meidän viikon viimeinen, mutta ehkäpä paras jumppashow. Eli jos sua kiinnostaa tietää, mitä meidän muuttokeskuksen seinien sisällä voi tehdä, muutakin kuin kuntosalilaitteella treeniä, niin tuu ihmeessä katsomaan. Ja saat osallistua mukaan jumppaan. Saat hyvän hien päälle. Alright, pistetään show käyntiin. Aloitetaan power stepillä ja hei, tervetuloa myös Niina. Alright. Maestro musiikki. Marssi oikea vasen. Eli perusliike, tän osaa kaikki. Kädet mukaan, 3 nousu ylös. Nyt oikein reippaasti. Hei, valmiina. 6 marssia laudalla. 6, 5, 4, 3, 2, 1, alas. Toinen puoli. Lähdetään sykettä nostamaan. Lihakset lämpenee. Valmistaudutaan seuraavaan liikkeeseen, joka on kyykky. Sivulta alas, takaisin ja alas. Heilauta jalka, kyykkää alemmas. Paino kantapäillä, jalat töissä. Viimeistä viedään. Askel näpäytys. Lattiolla eteenpäin, koko jalka astuu. Otetaan käden mukaan, hengitä sisään. Kunnon venytys. 1 vielä. Marssi. Sieltä paino käteen. Treenataan vähän lihaksia. Aloitetaan maasta vedolla. Alas ja ylös. Helppo liike, mutta tehokas. Eli takareidet töissä ja alaselkä. Sitten lisätään vähän. Eli kulmasoutu. Alas, vedä ja ylös. Tankonapaa kohti. Yläselkä tekee töitä. Kunnon veto. Kerta vielä. Sitten loppukiri. Pystysoutu. 8 vetoa. Nyt pistettiin hartiat töihin. Ai. Vedä. Tuntuu jo. 1 vielä. Sitten paino pois. Nopeat venytykset ennen kuin siirrytään siihen kampakuulaan. Eli pyöristä selkä. Avaa. Tää on hyvä venytysliike. Nyt jos on niskat jumissa, anna tulla. Kerta vielä. Yes. Alright. Me ollaan valmiita kahvakuulaan. Eli nyt lähdetään tosi toimiin. Kahvakuula käteen. Kapea haara. Lähdetään lämmittelemään keskivartaloa. Eli kahvakuula on kiireisen ihmisen treenikaveri. Muutamalla perusliikkeellä me saadaan älyttömän hyvä koko vartalon treeni aikaiseksi. 8 kilon kuula, joka mulla ja Niinalla on käytössä, on aika hyvä paino aloittelijalle. Me saadaan sopivasti vastusta ja vähän pyöritä lihaksia. Laitan suuntaan. Yes. Saadaan vähän myös aivoja mukaan tähän jumppaan. Muutama pyöräytys vielä. Täällä, jos nyt me nähtäis kanterilla syvät vatsalihakset, ne tekis töitä ja paljon. Ootko valmiina? Perusheilautus lähtee alas ja ylös. Eli nyt alavartalon lihakset, reidet, pakarat ja keskivartalo tekee töitä. Isot lihasryhmät, syke nousee. Ja tuntuu jo, eiks niin? Hyvä, hei, pieni lepotauko. Aktivoidaan taas meidän syviä vatsalihaksia. Ja kuulalla heiluminen on sen verran rankkaa puuhaa, että aina välillä kannattaa ottaa pientä sykettä laskevaa liikettä. Nyt tarvitaan keskivartalon hallintaa. Ja jos haluat haasteita, jatka heilutusta, lähde kävelemään. Yritä pitää tasapaino keskivartalo paikallaan.
paikalla, jotka opastaa oikeaan tekniikkaan. Saat hyvät piikit ja hyvät treenit. Ja sitten vaan viimeiset liikkeet. Hei, tää oli viimeinen. Sitten me heilutaan vielä. Viimeiset sienet. Nyt pitäisi jo näkyä vähän hikikarpaloita siellä otsalla. Ainakin meillä. En tiedä teistä. Ai! Ja mitä ylemmäksi kuulo nousee. Taas se rankempaa. Viimeisiä viedään. Onks napa sisällä? Keskivartalo tiukana. Lantio eteen, pakarat yhteen. Loppukiri. Ja kuula pois. Sitten rauhoitutaan vähän. Siirrytään bodybalanceen. Eli Tai Chi, alkulämmittely. Bodybalance on tunti, jossa me keskitytään kehon hallintaan, liikkuvuuteen ja tasapainoon. Eli erinomainen vaihtoehto raskaalle treenille. Tehdään liikkeet rauhassa. Hitaasti. Tällä hetkellä tämä liike on meidän alkulämmittely bodybalancesta. Tai Chi-liikkeitä. Sen lisäksi tunnilla on joogaa, pilatesta, venyttelyä ja loppurentoutus. Vielä mennään. Hengitä sisään ja sivutaan.